samalla suomalainen lähtee maaliltaan. Kiekko menee maalia kohti, mutta lopulta kiirettä ei kuitenkaan tule. Tämä veto olisi mennyt hiukan ohi. Ja se on rangaistus, joka tulee Mikko Lehtoselle. Pysähtyykö Kärppien taka-ajo lopullisesti tähän ajassa? 58.36, Mikko Lehtonen 2 minuuttia. Japalla on kyllä luonnetta viheltää vielä tässäkin kohtaa jäähyä. Tuossa ei hirveätä nyppäsyä tapahdu. Tässä tulee, Immonen lähtee polkeen, niin ihan pieni nyppäsy. Mutta toi on... Karjalankin käy harmillisen kuumaan. Kyllä. Lampu! Suomalainen palaa työpaikalle maalin suulle. Nyt oululaisyleisö kertoo mielipiteensä Levosen tuomitsemisesta. Siinä olisi tietysti noistakin kommenteista jo kokemattomampi tuomari antanut Jalosellekin jo vähän rangaistusta, mutta... Se pitää sanoa, että Levosen liipasin sormi on ollut herkässä tässä ottelun kolmannessa erässä. Jähyä on tullut kyllä, todella paljon, no. Vaikka peli on ollut kuitenkin aika siistiä. On. Tässä tulee... Ja yleensä täällä provosoidaan. Kyllä joo, että isolta taululta näytetään vielä uudestaan tätä tilannetta. No siinä on pieni nyppäsy mikä tehdään ja Immonen on menossa...